No morjesta. Niin sitä mietin vaan, että kun muistin ne aasialaiset vierat silloin kesällä, niin olisiko hauska tehtäisi niille tommonen kirjasivuvideo, laittaisi Kiinaksi ja kirjoitettaisiin, että ollaan yhteyksissä ja pistettäisiin meidän noin uudet yhteystiedot sinne menemään. Olisi semmonen muistaminen samalla ja saavat ne yhteystiedot. Joo. Niin laserilla tekee sen Kiinan kielen. Kyllähän se. Juu. Noniin, hyvä. Moro. Joo, sain viettyä. Vein postiin kyllä. Joo, ihan mukava tommonen muistaminen. Hetkinen. Otas.